Kakeus silmän kantamaton, metsien humina kaukana poissa. Virtojen voimakin valjaissa on, ihmisen tahto tähkinä soissa. Peninkulmia peltomerta, isien voimalla raivattu kerta. Katse ei kauemmas missään ennä, tuulilla tilaa on tulla ja mennä. Nämä Artturi Leinosen miehekkäät säkeet ovat erinomainen kuvaus myös Lapuasta, joka on huomattava kappale keskeisintä Etelä-Pohjanmaata, laulujen lakeutta. Mutta vielä 7 vuosisataa sitten oli Lapua metsän ja nevojen peittämää lohdutonta korpimaata. Kivikauden asutus oli jo satoja vuosia sitten seudulta hävinnyt, kun uusi asujaimisto siinä 1300-luvun tienoilla saapui Kyröstä käsin. Muinaistutkimuksen kannalta Lapua on rikasta löytöaluetta. Tiistenjoen ja Haapakosken kylissä on tehty huomattavimmat löydöt. Kylät ovat osittain mäkien rinteissä. Lapuan mäet luultavasti muodostivat osan Pohjanlahden rantamaata silloin, kun Etelä-Pohjanmaa vielä oli meren peittämää. Koko Etelä-Pohjanmaan korkein kohoutuma on taustalla näkyvä Simpsiö. Vuodeksi sitä tuskin voi 130 metrin korkuisena sanoa. Simpsiö on sekin muinaislöytöjen aluetta. Asutuksensa nykyinen Lapua on siis saanut Kyröstä lännestä käsin. Ehkäpä kuitenkin Kauhajärven kylän asujaimistosta osa on savolaista alkuperää, Kaakosta käsin tullutta. Kauhajärvi on järviseudun rajalla. Kauan kesti, ennen kuin Lapua mainittiin eri kokonaisuutena ja Kyrön hallintopitäjän osana. Vuonna 1581 Lapua määrättiin omaksi kirkkoherrakunnaksi. Merkittävä on se pappismiesten saatto, joka on seurakunnan sielunhoidosta vastannut. Henrikus Petri, Isak Kritovius, Anders Vargelin, Ilkustaa Malmberg, A.O. Törnud, Ier Koskimies, Vilhelmi ja Väinö Malmivaara, K.R. Kares ja Jussi Sinnemäki ovat eräitä tunnetuimmista. Nykyinen Lapuan seurakunta ei alueellisesti ole sama kuin vuonna 1581 Kyröstä eronnut Suurlapua. Niistä 5 kappelista, jotka 1700-luvun loppupuolella kuuluivat Lapuaan, siirrettiin Töysä Alavuteen ja Kuortaneesta muodostettiin oma kirkkoherrakunta. 1859 Kauhava sekä Ala- ja Ylihärmä erotettiin Lapuasta. Lapuan kappeliksi jäi vain Nurmo, josta siitäkin tuli oma seurakunta 1879. Kirkkotie on lapualaisille rakas ja tuttu. Niin kuin on isänmaa, niin maallinen kuin ikuinenkin heille kallis asia. Lapuan kirkko on seurakunnan kirkoista jo 5. Sen on rakentanut vuosina 1825-27 kuulu kaustislainen kirkonrakentaja Heikki Kuorikoski Engelin piirustusten mukaan. Kirkossa on tilaa, istumasijoja 1500. Usein on juhlapäivinä seurannut jumalanpalvelusta 2000 seurakuntalaista. Lapuan kirkko on varmasti käytetyimpiä koko maassa. Alttaritaulun on maalannut Bernd Kudenjelm 1845. Kirkko korjattiin perusteellisesti 100-vuotisjuhlaan 1927. Juuri ennen talvisotaa hankittiin uudet, Suomen suurimmat urut. Pääkirkon lisäksi on Lapualla 2 kyläkirkkoa. Tiistenjoen kirkko on jo toinen nykyisellä paikalla. Ensimmäisen kirkon tuhosi tulipalo, nykyisen vihki arkkipiispa 1953. Tämä kirkko valmistui sen päätöksen mukaisesti, jonka Tiistenjoen rintamasotilaat tekivät yhteisissä neuvonpidoissa taisteluiden lomassa. Kirkko on ylevä todistus kyläläisten yhteishengestä. Alttaritaulun on maalannut lapualainen taiteilija Lamminheimo. Tiistenjoen sankaripatsaan on luonut taiteilija Veikko Leppänen. Kauhajärven kyläkirkko on rakennettu jo suurten nälkävuosien aikana. Se valmistui 1867, jolloin Kauhajärvi vielä kuului Lappajärven seurakuntaan. Lapualainen on hartaasti kiintynyt kaikkeen omaansa ja kotiseutuunsa kuuluvaan, niinpä myös kirkkoihinsa. Hän on luonteeltaan ehdottomuuteen taipuva, jonka on vaikea tehdä sovitteluratkaisua oikean ja väärän välillä. Kun viime vuosisadan puolivälin jälkeen niin sanotut murtavat voimat, ennen kaikkea herännäisyys, alkoivat tehdä ylpeää mieltä särkevää työtään, raskasverisen ja väkivaltaisuuteenkin taipuvan kansan keskuudessa, oli näillä voimilla täällä otollinen maaperä. Paljon vaativa, mutta myös paljon antava herännäisyys on vieläkin Lapuan seurakuntaelämässä näkyvä voima. Kirkko liittyy läheisesti lapualaisen elämään.
Kirkossa solmitaan ikuiset liitot. Sovitaan niin edessä odottavien myötä kuin vastamäkienkin yhteisestä taivalluksesta. Kirkossa otetaan lapualaisista nuorimmat seurakunnan yhteyteen osallisiksi Jumalan siunauksesta ja armosta. Ja kirkon tai siunauskappelin kautta käy myös lapualaisen viimeinen matka Simpsion juurelle rauhaisaan leposijaan. Tätä monista muistoista rikasta pyhää puistoa vaalitaan hartaudella, kunnioittaen ajasta ikuisuuteen siirtyneiden muistoa. Vilhelmi Malmivaara, Lapuan pitkäaikainen kirkkoherra ja herännäisjohtaja, on täällä saanut muistomerkkinsä samoin kuin muun muassa Kyösti Vilkuna. Kerran vuodessa toimeenpannaan harras hautausmaajuhla, joka kiinnittää mielet menneiden polvien vaellukseen ja itse kutakin väistämättömästi odottavaan matkan päähän. Nämä juhlat ovat tilaisuuksia, jotka herkistävät mielet elämän vakavimmille arvoille. Rakkaita ovat lapualaisille virsikirjamme säkeet. Käy isänmaataan kohti aina, tien kaidan matkalaiset. He ovat täällä vieraat vain ja oudot muukalaiset. Ei majaa heillä kestävää, vaan vaivaa koti-ikävää heillä maailmassa. Harvoin joutaa seurakunnan kirkkoherra viettämään aikaansa perheensä parissa pääpappilassa, johon liittyy paljon historiallisia muistoja, sillä pappi on Lapualla työntekijöistä uutterimpia. Lapuan kappalainen Siirilän isäntä on hänkin samalla tavoin kiinni seurakunnallisissa tehtävissään. Virallisella pitäjän apulaisella ja nuorisopapilla on asuntonsa uudessa seurakuntatalossa. Tässä tilavassa ja palvelustehtävänsä hyvin sopivassa talossa on jo ehditty järjestää monia seurakunnallisia ja kirkollisia tilaisuuksia, samoin kuin perhejuhlia ja hartaushetkiä. Lapualla elää voimakkaana herännäisyyden ohella toinenkin kansankirkollemme paljon siunausta tuottanut hengellinen liike, niin sanottu evankelisuus. Tällä liikkeellä on keskellä Lapuan asutuskeskusta tilava rukoushuone, jossa usein mukaansa vievä julistus ja kauniit laulut satuttavat kuulijan sielun. Herännäisyyden keskuspaikkoja Lapualla ovat Herättäjäyhdistyksen koko maan käsittävän herännäisyyden yhteenliittymän toimitalo, historiallinen Kosolan talo. Samoin myös Karhunmäen kristillinen kansanopisto, kristillisen kansanopistomuodon uran uurtajia maassamme. Kotihartauksien kaunista tapaa harrastavat niin heränneet kuin evankeelisetkin. Lapuan esittely jäisi paljoa vaille, ellemme käväisisi eräässä näistä tilaisuuksista körttiseuroissa. Körttiseurat ovat tapana vanhimmat, omalaatuisimmat ja menoiltaan vakiintuneimmat. Hellanmaan Sinnemäessä tiedetään pidettävän seurat. Enin osa tulijoista on oman kyläläisiä, joitakin kauempaakin. Kaikki körttiväkeen kuulumattomatkin ovat pukeutuneet tummiin, tapa, joka vierasta ihmetyttää. Kun on tervehditty isäntäväkeä ja juotu tulokahvi, asetutaan levollisesti odottamaan seurojen alkamista. Joku aloittaa virren, tutun säveleen, joka on Sionin virsistä lukemattomia kertoja ennenkin veisattu. Seuraväki yhtyy virteen välittömästi. Sävel ja sanat herättävät monen veisaajan mielessä muiston omista sisäisistä taisteluista ja vapahduksesta. Alkaa kuulua puhujan tai hartauskirjan lukijan ääni, ensin matalana, vaatimattomana. Puhuja, olkoon hän pappi tai maallikko, esittää sanottavansa vanhan körttitavan mukaisesti istuen omalla penkkisijallaan, ulkonaisestikin näin osoittaen, ettei hän halua asettua kuulijansa yläpuolelle eikä neuvoa ylhäältä päin. Puheet ja virret vuodottelevat. Kun loppuvirsi on veisattu, lähtevät seuravieraat hiljalleen kotimatkalle, syvä rauha mielessään ja olemuksessaan. Täällä näet, miten taivas mittaamaton ja takana senkin taivaat on. Niin ihmishengen myös ihana retki, kuin ikuisuus, kuin avaruus, pisar kaikkeuden, joka ainoa hetki. Lakeuden asukas tuntee nämä iäisyyshetket. Se työ, jota seurakunta suorittaa, se koettaa ohjata meidät